Tää on blast beatia. Ihan niinku satojen porojen sielut huutais tuskissaan matkalla porohelvettiin. Tää jos saadaan biisiä, niin mummolta sun läpi naama. Mä ajattelin, että se menisi jotenkin näin. Tuommoista en oo kyllä kuullut. Siinä onpi ehkä vähän Forced Vomitin Vominatorum Excaliburia, mutta kyllähän tuo mennään ihan omalla soundilla. Joo, alkuun tota riffiä. Sitten Jynkky ja Pasi tulee mukaan. Pitäisikö meidän Pasi lähteä niinku iskuilla siihen alkuun? Juu. Ja